Hellumarei, Bruusini. Se olisi sunnuntaipäivä pulkintaa kohden kääntymässä. Kello on. Noin 5 illalla sunnuntai-iltana. Tehdään pitkälläkkä kulmisvideo, vaikka näin hämärä tällä kertaa. Mutta ei se minua haittaa. Mä ollaan hämärän kulkija. Joo. Mitäs mulle kuuluu, Pi? Mulle kuuluu ihan hyvää pitkästä aikaa. Että tälleen. Huomenna on jo maanantai. Ja tällä mennä äsken sen ruisleipäpalasen, mä nyt vähän alkoi röötäytymään. Että tälleen. Mutta! Töissä on sunnuntai ilta. Ja huomenna on taas uusi viikko. Näin ikään. Mutta me pitäytään kaikille oikein mukavuu. Sunnuntaina jatko. Nyt ei oo kelu juttu luista. En kehtoa tehdä pitkää videota, ettei tympeydy. Ja. Hei! Niin, tämä asia. Minä voisin jollekin. Ei kun siis. Miten mä kertoisin? Arvonta vois olla paikalla. Että tälleen. Vaikka 15.12. mennessä arvon jotain. Mä vielä mietin minkä. Ja tälle. Eikö morjens?